Meidän seuraava askartelu kertoo siitä, kun Jeesus oli opetuslastensa kanssa veneessä. Ja siellä tuli tosi kova myrsky. No, opetuslapset pelkäsi. Ne pelästyi ihan hirveästi. Ja Jeesus vaan nukkui. Mutta sitten kun Jeesus heräsi, niin hän sai tuulen tyyntymään ihan vaan komentamalla sitä tuulta. Tällainen Jeesus meillä on. Hänellä on kaikki mahdollista. Ja nyt me tehdään yhdessä se vene, missä Jeesus ja opetuslapset oli. Ja sä tarvitset tällaisen valkoisen tavallisen kopiopaperin, A4-kokoisen. Sitten sä tarvitset jotain värillistä paperia, vähän tämmöisen pienemmän, mistä tulee purje. Mä oon kirjoittanut siihen koneella, että Jeesus tyynnyttää myrskyn, ja se löytyy Markuksen evankeliumin 4. luvusta. Sitten sä tarvit taas sakset ja pillin. Ja reitinkin olisi hyvä olla olemassa. Ja se vene on lopputulokseltaan vähän tämän näköinen. Sun vene voi näyttää pikkusen erilaiselta, mutta se on aivan yhtä hyvä. Ja aloitetaan taittelemalla toi vene. Ja nyt katso tosi tarkasti. Ja mä taittelen sen niin, että se on niin kuin sinun päin taiteltu. Nyt me aluksi taitellaan tämä paperi puoliksi. Laitetaan reunat vastakkain, kaikki kulmat vastakkain ja tehdään kynnellä tai peukalon päällä terävä reuna. Nyt meidän paperi on puoliksi. Sitten me tehdään tästä kirja. Laitetaan taas puoliksi toisinpäin. Kulmat vastakkain, tiukka taitos ja sitten avataan tämä kirja. Tämä on nyt sinun päin, että voit katsoa sen sieltä. Nyt me otetaan täältä yläreunasta kulma, laitetaan se tuohon keskelle. Taas otetaan terävät reunat, taas yläkulma, laitetaan se tuohon kirjan keskelle. Ja kynnellä terävä reuna. Nyt meillä on vähän kuin vene siellä jo. Sitten me otetaan tämä päällimmäinen alareuna, mikä on auki. Se nostetaan tähän päälle. Tehdään toiselle reunalle sama juttu, käännetään tämä ympäri. Nostetaan alareuna ylös. Ja nyt meille tuli paperihattu. Oot ehkä joskus tehnytkin tällaisen. Nyt tulee pikkusen vaikeampi juttu. Kato tosi tarkkaan. Ota täältä alhaalta kiinni. Venytä se niin, että siitä tulee 4. Ja laita kulmat tonne siististi piiloon. Hyvä. Meillä on nyt 4. Seuraavaksi ota täältä päällimmäinen alareuna. Ja laita se tänne ylös. Tee toiselle puolelle sama juttu, käännä koko homma ympäri ja taas alareuna tänne ylös. Nyt sä sait kolmion. Nyt tulee taas pikkusen hankala juttu. Kato tarkasti. Täällä on taas tämmöinen aukinainen juttu täällä alhaalla. Ja venytäpä sitä niin pitkälle, kun se menee. Sul tuli 4 tästä, eiks niin? Ja täällä ylhäällä on tämmöiset vähän irtonaiset päät. Vedäpä sen niin pitkälle, kun se menee. Ja katoppa, meidän laiva on valmis. Sitten vähän voit alhaalta venyttää sitä. Ja näyttää samanlaiselta kuin toi toinenkin, eikö niin? Meiltä puuttuu vielä purje. Otetaan hei täältä. Otaanko mä vaikka tämmöisen tähtipurjeen, mutta se purje ei pysy siinä, jos ei siinä ole pientä reikää. Eli täällä on tämmöinen pieni huippu ja leikataan siitä ihan pikkuinen pala pois. Naks. Tämä masto menee kaikkein parhaiten täältä läpi, kun sä työnnät sen tuolta alhaalta.
Noin. Meillä on täällä nyt purje. Hyvä. Sitten me tarvitaan, tai siis purje tai masto oikeastaan. Purje tarvitaan vielä täältä. Otetaan vaikka toi sininen purje ja leikataan se tästä irti. Noin. Eli sä voit piirtää tommosen kolmiomallisen purjeen ja jos haluat, niin voit myös kirjoittaa sinne Jeesus tyynnyttää myrsky. Sitten meillä on reitin. Laitetaan molempiin päihin ylös ja alas yksi reikä. Naksia. Naks. Nyt se näyttää täältä. Ja me laitetaan, pujotetaan se masto. Ja nyt hei, meidän vene on valmis. Sä voit tätä myöskin uittaa, jos sä haluat. Mut muista, tää on paperia. Jos sä laitat tän veteen, se pikkusen aikaa kelluu siinä. Mut sit kun se tulee tarpeeksi märäksi, se uppoo. Et jos sä haluat, että tästä on pitempi aikaista iloa, niin sit sä voit laittaa sen pöydälle. Mut sen kanssa saa kyllä leikkiäkin. Hyvä. Noi, hauskoja veneilyhetkiä sulle.